Me tehdään tänään, mennään apinahon loppiin ja siellä leikitään äilin kanssa. Ja silloin me tehdään syöllä ja sitten mennään tuonne lasten kimpikselle. Moikka ja tervetuloa taas uuden videon. Mä menen teille tänään. Olen tänään mun lapsen kanssa täällä. Meillä on vähän laatuaikaa. Mennään käymään hoplopissa. Ja sitten katsotaan tehdään jotain muuta kivaa tänään. Ja tosiaan tämä video on toteutettu yhteistyössä Butchadorin, en osaa lausua, kirjoitan tähän Butchadorin kanssa. Eli tuo hoploppi sisäänpääsy on saatu ilmaiseksi ja sitten me saadaan ilmaiseksi siellä. Joten mennään katsomaan, minkälainen päivä meillä on tulossa tänään. Me ollaan tänään tosiaan Tampereen Linnaanmaan hoplopissa. Me ollaan käyty niin paljon tuolla Pirkkala hoplopissa nyt, että me ajattelin, että tullaan välillä tänne. Nautin tästä, kun täällä on näin vähän väkeä. Täällä on oikeesti, missä tossa on eteinen ja toi ei ole ihan tyhjä. Joten täällä on tosi vähän tyhjä. Saa olla ihan rauhassa. Nyt lähdetään laskemaan tämmöisellä donitsilla tuota alas. Mä tykkään tästä, kun täällä on tämmönen hämärä paikka. Toki täällä on vaikea kuvata, mutta tää on tosi kivan näköinen. Tuskalla laskee mukaan. Joo. Mitä tässä laskee? Tää. Ehkä. Noni. Tässä meni oikeesti lujaa. Me tosiaan päästiin syömään. Leo otti ranskalaisia ja lihapullia. Mä otin samanlaisen. Ja sitten saatiin Novelle vettä. Siellä olisi ollut myös lasten vettä, mutta Leo halusi tarvallista vettä. Ja mä otin tämmösen Novelle Plus Consumin. Ihan hyvältä maistuu. Nyt me syödään tässä. Hyvältä näyttää ruoka. Nam nam. Syöty ja Leo haluaa mennä autoilemaan. Ruoka oli hyvää, ei ihan jaksettu kaikkea syödä. Otettiin siis ranskalaiset mukaan Leolle, niin se saa syödä ne sitten myöhemmin. Nyt mennään tosiaan ajelemaan. Koska Leo saa tuo kuin... Kolikko! Kolikko!
Varoidaankohan me vielä tässä, kun saa ajalla täällä? Ai nyt mä puhun tässä. Viime kerralla kun me oltiin, niin se ei pystyy vielä painaa takaa asua. Nyt se näköjään pystyy. Aina paina. Ne oli kiipeilynäyte. Kohta se sanoi, että se jäi jumiin. No niin, jäitkö jumiin? Oh-oh, pitääkö sua auttaa? Näin, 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 näin. Anna mulle käsi. Mamma! 1, 2, 3! Oh, pääsi lapsi. Hän täältä olisi tarkoitus päästä alas. Katsotaan, mä putoo vielä. Annetaan tuolta kiinni. Hop! Ja sit mennään. Okei, mä pelottaa sinne jossakin. En mä uskaltanutkaan niin kauniisti sanoa. Oliko sulla kiva päivä? Oli. Mitä sä puuhasit Hoplopissa? Et tiedä. Laskitko sä mäkeä? Kyllä mä mäkeä. Niin, nyt me tosiaan lähdettiin tuolta Hoplopista. Oli oikein mukavaa olla ja ruoka oli hyvää. Ja oli oikein kivaa. Eikin tärittävä. Tuolta Hoplopin henkilökunta oli tosi mukavaa. Ja Leo tykkäs leikkiä. Nyt me mennään tuonne City Marketiin. Sieltä löytyy lastenkirppis Minipanda. Ja mä vien Leon kirppikselle ja sen jälkeen se lupas nukkua kiltisti päiväunet. Saan nukkua vai ei.
saatiin sieltä Tokmannilta toi vappupallo, kun meillä sitä kiinnosti, me meinasi, että me ei osteta sitä vielä tänään, mutta hän sitten halusi. Isompaa mä en halua satsata, koska se oli sikakallis. Joten toi pieni onneksi riittää tolle pojalle aivan mainiosti. Ja tosiaan nyt me ollaan kotiutumassa kaupasta ja kirpparilta ja joka paikassa. Ei me nyt oikeesti käyty muualla, mutta kierrettiin pitkämättä bussilla kotiin. Tai siis ollaan melkein kotona nyt. Mä ajattelin lopettaa tän videon tähän, koska nyt me mennään kotiin ja ajattelin. Ja me ei tehdä siihen mitään erityistä, joten me nähdään taas seuraavassa videossa. Tiedät, koska se sitten onkaan, mutta kuitenkin, joten siihen asti. Heippa!